kädessä. Niin, siinä ei ole mitään kiinni. Ei. Mutta mitäs tää? Restart. Miks mä oon innostanut mitään? Pitäisköhän tossa palaa jotain? Ihan hiljaa, saatana. Nyt se palaa se lamppu. Ai, no voi olla. Ei tässä oo mitään muuta nappia, missä sitä painaa. Mutta olis sit on niinku... Mitäs tää... Se on vaan kytkee ulostumat. Joo. Box. Tästä paukahdus on... Näytäpä tota mittaria. Pyöriiks toi mittari tossa? Se on pyörii varmaan ihan sikahittaa. Pyörii mut hitaasti. Tarkennappa. Osaaks tää tarkentaa? Käsin. Mistä ootas? Manuaalia. Mistä vitus tää tarkentaa? Mitä nää ledit niinku yrittää kertoa tässä? VX, CX, OX. Niin mä veikkaan, että noi on ehkä jotain rekistereitä, jotka näyttää jonkun luvun puolessa olevan joo. Se tosiaan on numeroitu tunti 32. Overkurrekki tulee sieltä. Mutta on toi kuitenkin siis 2000 tuntia. Mä tykkään tästä nää lendit palaa kirkkaan, jos täältä kytkee nää veke. Älä riko niitä kortteja, älä please riko. Niin, ne voi mennä rikki. No siis niissä kyllä ne kestää. Eset Hyvät rankut siellä kestää. Tässä palaa vähän aikaa sitten, ne ei palaa enää. Miksi on jotain 3? Kun toi tää hehkulamppu siis. Tää hehkulamppu ei palaa. Voi kyynel. Mut se, että se Tässä voi... ei muuten tosta peisestä puuttuu noin muistit. Niin sit puuttuu pari korttia. Se ehkä vois puutata paremmin, jos niitä laittais noin kiinni. Eipä onko sulla kuvia siitä, että miten tää pitäis olla? Näitä on vaan 2 enää, ne tuossa reunassa. Eiks niitä ole useampi? Se toinenkin vielä. Ei. Mä otan tän Jäbät. pois täältä. Dokumentointi. Jäpä doka. Mä nyt dokumentoin nää teidän möhläykset. Dokumentoit. Dokumentoin. Mutta tässä oli jotain yksi tämä oikein saanut tuohon kiinni. Tässä on soossi luonnollisessa ympäristössä. Mä näen hyvin tästä. Se näet kisko. Mä nyt talletan tän videokuvalle jälkipolville tän. Ei venis. Mutta antaa jotain kiinni mitenkään. Nää. Siis tää jotenkin kahden ehkä jotain. Mennäänkö me ruveta pian kattoo niinku mitä veke, mut se ei mene niitä takas. puuttuvia siltoja? Mitä siltä? Hei, sä otit se yhden Meidän pitää muun muassa selvittää, että mitä, No niinku, joo, me mitä on- dataa noi Niin. toi robotti syö ja Niin. mitä dataa noi servo-ohjaimet syö ja No mut tutkitaan, mä sanoisin, että tutkitaan tää nyt eka, että mitä nämä kaikki laitteet tässä niinku tekee. Ja ihmetellään, että no kyllä se nyt taisi bootata, joka oli ihan maukas. Tästä oliko jotain jo on toi, olettu, mutta... tosta PC. No? Kuvaa tulee. Kuvaako tulee? Ai nyt vai? Tuleeko ääntä? Ebin. That is Ebin. Kokeile laittaa ne reversaan, niin nouseeko se ylös? Älä sortaa. Ei, mutta onko se nyt maksimiasennossa? Mitä käy? Mietin vaan tota... Fucking broken need. Kyllä se kestää. Kyllä gibinä. Siis kun... Mä otin sitä jarruista, mutta en mä kyllä mihinkään muualle koskenut kuin tohon yhteen. Tohon toisen nivelen sisään. Laita nyt vähän sitä vielä alaspäin. Mikä on seuraava? Sitten mä en tiedä näistä plussasta miinuksista, että meneekö se vaan niinku suoraan toisinpäin silloin, kun se pyörittää toiseen suuntaan? Mä sanoisin, että kun sä laitat väärinpäin, niin sit se pyörittää eri suuntaan. No katsotaan. Mä kokeillaan sen nyt yhtä, joka on A2, B2. Se liikkuu toi... Joo, se... Joku hei... Ei, onks se tuolla toi... Ei kun se ei oo kiinni. Onks noi johdot kiinni nyt? Eiks tää oo kiinni? Koska se näytti, että toi heilu toi korvat tossa. Niin joku siellä liikkuu. Mä laitan nää kunnon kiinni nää Mä en tiedä pyörikö se niinku se... Oliko se kutonen? Kun nää on kiinni täältä. Joo, ne ei oo kiinni. Sitten se joku heilahti kuitenkin siinä. Eiks sulla aikaa, että sä nytkin tuossa varmaan tuolta se heiluttaa korvia? Siis se korvat heiluu nyt ihan sama mikä nyt kähtää. Niin. Vitun korvamittari. Helvetin hyvät korvamittarit. Korvat heiluu, joku liikkui. Ei vittu, siis robokäsi liikkuu. Joo. Saatana, toi tappaa kohti jonkun. Pistä pyörii toi tossa
niinku sivuttaen, niin se lyö mylvari naamaa. Yes! Nyt knockouttaa mylvari. Kattaa Ipo hymy. Hullu jäbä. Siinä on kyllä Ota robotille mylvari. Flesarin kielto silmissä. Katsotaan täältä. Sitten mä näen unta tästä ensi yönä tai jotain. Kuka meistä ei? Ah. Kyllä mä luulen, että siinä on joku jarru. Tosta tulee niin iso klong, mut se ei liiku minnekään. No kipinät on paras. Mut miksi noista jostain tulee tommonen jostain ei tehdä kun Ei pau. Tosta edestä. Nyt lähtee. Ei pau. Säätöillan säätövideo. Numero jotain. Illan säädöt. Ja Mylvarin Omegle seikkailut. Ei siis, nyt katsotaan kuvia aika. Boing boing. Siinä lukee boing. Se ei jääpä tarkemmin. Ei pau. Haista vittu homo. Onko se semmoista laitteesta, että pystyy sinne Omegleen äänien kanssa? On. Onko sulla... No itse asiassa mikki riittäis. Jos pistetään niinku Omegle pyörimään koko screenille. Ja niinku sillä, että se kuvaa niinku meitä. Ja sit porkkalla me ollaan kovin hakkereita. Oikeesti ainoastaan 2 tyyppiä. Sodan control pahvi. Kaja pöhö. Avaruus piastuu ylejää. Oh. Taskuikonuus Ja mä ja menin sinne aurinkoon pois. kummatuun. Hinnerostas. Krikin kajapöhö. Käes on. Hei, laita tähän koneeseen kiinni. Iso screeni. Mä en tiedä toimiks. Testataan. Niin, no joo. Säädetään. Laitetaan tohon tästä. No joo. Ei futa se keittimen. No. Onks sulla mikkiä? Toimii webinamerat arkissa. Toi. Ei. Toimii. Mä tarvin tähän jatkoon. Tarvits sun kosketusnäyttöä, koska... En mä tarvista. Mä dokumentoin. Ei ihan videolla. Härskiä. Olis voinut vetää tuolta alta. Sitä on suora piippaa koko ajan. Otan puheen. Loppuuks tää akku vielä? Lähinnä kun tulee, kun se ei jaksa, siinä ei saa tarpeeksi virtaa. Niin se ei nouse semmoseen mukavaan tommoseen. Mut siihen laittaa vaan takaisin kytkötön PVM, niin sen saa niinku vakionopeudella vakiokulmanopeudella. Nää molemmat kato samaan aikaan päälle. Siellä eikö se liikaa? Niin tos kohtaa nyt. Toiseen suuntaan. Tää tulee 4 volttia. Ota jossain vaiheessa, että voi lyödä sen. Joo. Just näin. Joo. Tää on parasta. Liikuta tuota pientä. Pientä ylöspäin. Ja toiseen suuntaan. Vittu! Ota ihan sitä videoa, tää on vittu No hullua. Kuvaa tullo. Saatana. Kuuma. No kamera on ollut näin kuuma. No. Eikö suoraan mielivallan alla tää viemään päivystykseen sitten, kun... Eikö suoraan mielivallan alla tää robotin liikkeet? Jos pidetään laittaa sinne turvalliselle alueelle. Se on kyllä silleen... Mä menisin just sanoa, että mä kyllä luotan soodaan. No eikö täytyis Otan takaisin. siirtää tota. Se oli tarpeeksi lähellä, että saat. Tähän täytyis laittaa silleen, että ei tää niinku... Koska, niin, siis tää täytyis tehdä silleen, että tää täytyy nostaa sen verran tätä laitetta. Ettei toi niinku... Koska mitä mä oon nähnyt tuolla yleensä nois netissä ollut, että tää on semmosen niinku jalustan päällä. Joo, Ettei silleen, tää- että se olennossa osuu vaikka Joo, se lattialle. reach ei riitä lattiaan. Kun sitä on vaikea rajoittaa silleen niinku se koodissa, että se ei osu lattiaan vahingossa.
Onko sitä mitenkään niinku automaattoimintaista videokuulossa? Ei saa sun pitää manuaalisesti tarjota. Sitä kestää niinku aina vuosi, kun mä tarkkaan. Mä tää nykiinistä taisit puolet painovoiman johdosta. Ei voi vähän jätä. Naapurit tykkää. Tää on se PVM-sääntö. Tää on sitä PVM, mitä me tehtiin Döblönin kanssa. Se... Mikä Elisa kotibotti. Ai se. Niin se oli siis Elisa kotiboksi semmonen modeemi. Siis ADSL modeemi. Niin siinä on pystyy softaan vilkuttaa valoja. Me laitettiin toi... Tähän tekee säädönnöstä ja tarvitsee tosiaan kun turvakirkkeet, ettei se poliisi itseänsä. Joo. Tai myös... No joo, ja vähintään softassa. Saatko ton pyöriä tän pyöriä? Ihan päälle. Jos mä kytkän nää uudestaan nää johdot. Joo. Voin mä koittaa? Mikä se on näissä nyt vaan? Mä ajattelin, että mikä punainen valo tossa nyt on? FUG! Ottaa peilin. Ja se näkee, kun laittaa sen takas. Mä ajattelin, että joo, miksi se tekee niin? No joo, se voi olla. Näyttää ihan jotain 80-luvun autofokuselta, kun mä fokusaan tätä manuaalisesti. Paitsi että katsot sen live-vieviä. Nyt tää on kuva. Miksi sä fokusoit sitä manuaalisti? Se autofokus on 10 kertaa parempi kuin mitä sä oot käsin. Ei, mut kun mä otan videoa, niin... Jaa. Laita se ihan sun Magic Lantern, niin sitä saat videota rakennettua paljon kivemmin. Mikä vitun Magic Lantern? Se filmi. En mä tiedä mitään tämmöstä. Se ei kaikkea kivaa, joka auttaa tämmöistä rakentamista. Joo, kaihan tähän sais jonkun siis niinku reaaliaika tommoseen Custom filmis. Ja sitten tuukataan. Mikä tää on? Uno. Se on Uno. Mistä mä säätän ton serial portin? Tuus serial port 4. Ei täällä oo se. Tuo. Onko sulla nää tarvittavat oikeudet? No tää ei ennen toiminut. Miksi tää on tälleen harmaalla? Siis se breakki on koko ajan päällä. Nyt se tarvii Mutta se pois. liikkuu hitaammin. Ei tarvitse jos liikuttaa, se kyllä liikkuu. Mutta se liikkuu Kun jos tähän laittaa virrat, ja tuolta ottaa sen breikin tohon. Kun tää saa nää saa molemmat tähän samaan. Mut siis tosta on sen breikin pois, mutta mä en halua sitä pois. Mä haluan, että se on päällä, niin sitten Jeni hazardi, kun toi tuossa pyörii hitaammin. No, pistä se siihen tohon mikä pyörii 500. Ei se ihan vika, kutos. Joo. Kutosjointti. Kato mikä se on näistä. Nää melkein muut vois ottaa yhden. Ei kun mä laitan se siihen. Vittu mä seison tästä otoa päälle. Se pyörii se. Saatana. Onko se letkut? Tosta tulee sähköä. Eikä me haluta sitä, voidaan kai saatu sen breikin sieltä silleen. Saadaan breikki pois. On kokeillaan katolla. Ja onko se nyt toi se vika? Tuolla. Ja onko se niinku miten vaan? Se on, joo. Ota. No tosi varma. Jos mä otan nää vaan irti tästä. Mä oon erittäin varma, että se on just se. Mut jos mä otan ne silti. No mä voin laittaa täältä vaan 12 volttia siihen, niin sitten se alkaa pyöriä. No mut onks se... Joo, niin toi väylä on kuupassi. Ja tää on tätä PDP 11/2 tää prossukortti. Onko se output on?
Tää on aika saman näköinen kuin tuo No, kuva nyt siinä on- Wikipedias. Joo, se on siinä. Niin nyt siinä on punainen. Se tarkoittaa, että se menee johonkin suuntaan. Se. Eiku joo. Joo, katsotaan siihen. Nyt se on se jarru, se voisi ottaa kuulostaa vähän ikävältä. No se olisi, että se jarru voisi ottaa pois. Missä on tää? Vitun kuuma toi vehi. Tulee niskaan saatana. No jäpäällä on sinne alla. Se ei oo kiinni tuolla. Siellä tossa. Joo. Nousu. Kuka heistä on jarru? A6B6. Taka-alimman. Tommoinen. Mutta onko täällä fyysiset jarrut? No siis. Niin tossa. Ja siinä on toi keltainen tarkoittaa, että se on niinku, tulee se siis, se on niinku keskellä. Punainen ja sininen on niinku toiset ääripäät. Okei. Tossa jutussa. Nyt siinä on vähän liikettä. Ja keltainen tarkoittaa, että se on keskellä. Keltainen on niinku tossa. Kun johdut alaspäin, niin tää kattoo vähän niinku oikealle. Siis se, mutta se keltainen tarkoittaa, että sieltä tulee sitä 1,5 millisekunnin pulssia. Okei. Mä häksin tän luuhun. Hehe. Se on vaan niinku, se jos maukasella joku on off. Tos niinku ton välissä ton nopeuden säätimen ja ton. Mitä sä nyt säädät sillä? Siellä juttuja. Tai mitä Mä laitan tänne on-off-kytkimeen mun varpaaseen. mitä näistä sä liikutat? Sitä. Tätä. Niin. Sitten no, joo. Joo. Vittu saada. Jävä. What? Jävä. Tää on hauskaa. No, vittu, kun se nyt ei sit tiedä niinku mihin päin tää on liikkumassa. Vai onks sulla silleen? Siitä jos pitää tohon keskelle. No vittu se Arduino saatana tää. Siis Arduinon perässä on vittu tämä jäbä. Aika heateniks kyllä. Tää on niinku semi-heateniks. Vedä se ylös siitä, kun mä laitan jarrun. Laitan sun noin. Mm. Nyt nosta se ylös. No, ota. Ei vittu, pistä jarru. Ai vittu, ei. Mä vittu voida. Tää on vittu paino. Ja mä laitan täältä ton nää mun parhaat pilot. Olkapäätä lähtee sijoilta. Mä laitan tää sää täältä olkapäätä tästä. Voi vittu. Varo sit siellä. Joo. Ei kannata olla siis. Otan Arno-herppaderpan pois päältä. Älkää olko niinku siihen. Tässä on metrin reach, niin tää otetaan. Arno-herppaderpan pois päältä. Vittu. Toi on kyllä vitun maukas toi Victori. Kun siis toi vitun toi pikku paska ohjaa tätä niinku ihan no problem. Nyt ehkä se vähän niinku sun laiska kuulosti tässä noustessa.
No siinä voi olla se, kun siinä on se juttu, että toi ei anna tarpeeksi virtaa. Niin no. Mut jos se sais tarpeeksi virtaa, niin Hyvinhän toi kääntyy vaikka sörkit päällä. Joo. Vaikka ei. Toi veti jonkun virtarajoituksen päällä. No vaan siis kun tuolla vitun potikalla säädetään sitä nopeutta, miltä tää kääntyy. On niinku vitunen heate, Sitten niin... kun tässä on semmonen integraattori, että kun se on tuolla reunassa, niin sun pitää kääntää se tästä toiseen suuntaan, mä voin pysäyttää sen. Paitsi mun tietty ottaa varpailla tästä ton sähköt pois. Katsotaan tätä, että jos tää... Kun me... Tuossa painaa jarrun veke. No. Kyllä toi Joo. varvas hätäsi, jos on ihan ok. Joo. Vittu varvas hätä vitun seis. Jävä. joka vitun raajalla joku ohjaus. Ei, joo tää on oikein jalka ihan. Siis mä oon vittu suoraan vittu raajojen varassa tää mun vittu henki tässä. Ei, joo, tossa tämmönen varpaalla, okei. Nyt vähän oskut. Tää vittu vilkku tässä vaan, niin ei yhtään helpota. Voi, älä laita sormia väliin. Se niin kuin ois ehkä hyvä. Sormet saa uusittua, mutta robokättä ei. Niitä ei vissiin anna mitään signaalia, jos tuossa keskellä. No siis se antaa sen siis signaalia se antaa. Se antaa sen 1,5 millisekunnin pulssin, joka toi nopeuden sääli... Toi ajattelee, että nyt ei tehdä mitään. Niin, kun se on coastilla. Muuten se sanoisi tuolle breikkiä. No. Et nyt se on coastilla, että se ei vaan ei anna mitään. Niin no joo. Voitais tehdä joku systeemi, mikä ei niinku oo tommonen näin vitun kuumottava. Koska me ei voida tommosella potikalla, me ei voida nopeussäädöllä säätää tätä vitun käsivarttia. Älä sano. Hei nyt tehdään potikkamittaus tosta. Mikäs näitä nyt olikaan? Niin täältä vai? Täällä on nää Niinku tonne kaikki voidaan paperit tuntea tuolla. joku. Mm. Säätöpäiväkirja. Tipat tästä. Vähän sinänsä ikävää, että niinku potikat pitää yhdessä kalibroida. Evin! Aloita sinne väliin. Joo. Jotta ei tonne Joo, väliin. toi voisi se vetää Joo. sen. Joo. Jos sä paukauttaa sun sormien väliin, niin se on... Joo, se on vähän. Et kannattaa sieltä toiselta puolelta Joo. käsitellä sitä raajaa. Et silleen, että se sormet ei oo silleen pois. Vitu hieno. Siihen vielä vähän ID tai siis mitä vittua, ainakin D tarvii. No. Se vähän overshottaa. No, okay. Niin, no, se johtuu tosta, että toi servo-ohjain, niin siinä on se niinku asteen-mittainen tyhjä. No mut siis käytännössähän sä voit lähettää sille sitä pidiä, tai siis mitä vittua. Sä voit lähettää sitä niinku 1500 sille. Ja sit sä voit lähettää sille 1499 sille, että sun ei tarvii käyttää sitä servokirjastoa. Mun sä käyttää agronomi. No mitä? En mä tiedä, mitä on agronomi. Ja sun käytännössä täytyy sit vaan digital writeaa sinne.